Melko syksyinen viikonloppu. On tuulista, sateita, mutta aurinkokin todellakin näyttäytyy, mutta vain paikoin. Tänään on jälleen ollut kuuropilviä, kuten tässä Uudenkaupungin edustalla. Matalapaineet saapuvat lännestä Atlantilta ja Keski-Euroopassa on vielä kesäisen lämmintä, mutta meillä taas lämpötila on laskusuunnassa. Ja se näkyy varsinkin yölämpötiloissa. Nimittäin myös vähän kuivempaa ilmaa on tulossa Suomen ylle. Ensi yönä on Luoteis-Lapissa pakkasta. Hallaa voi esiintyä paikoimaan länsiosissa. Sunnuntain vastaisena yönä on jo hyvin kylmää, jo myös idässä. Hallaa on monin paikon lämmintä on oikeastaan enää vaan maan lounaisosissa. Ja maanantaina tuo hallan todennäköisyys kasvaa vaamaan eteläosissa. Sademäärät ovat myös paikoin suuria. Tänään on lännessä tullut, tai oikeastaan Varsinais-Suomessa yli 10 milliä, melkein 20 milliä. Huomenna yön aikana ja huomenna aamulla sataa vielä Itä-Lapissa. Paikoin voi kertyä 20 millimetriä. Sitten lauantai on enimmäkseen poutainen, sunnuntai enimmäkseen poutainen pohjoisessa. Lännessä on melko sateista ja sitten sunnuntain aikana sateet siirtyvät. Nyt nämä menee ihan sekaisin mun päivät, mutta kuitenkin sunnuntai on enimmäkseen poutainen myös pohjoisessa. Epävakaisia päiviä on maan etelä- ja keskiosissa. Sade- ja ukkoskuurot siirtyvät idemmäksi ja nyt illan yön aikana liikkuu vielä pohjoisessa sateita idemmäksi. Ja yhtenäisiä sateita saadaan varsinkin Itä-Lapissa, Kainuussa, Koillismaalla. Huomenna aamulla on tällä alueella hyvin koleaa. Melko aurinkoinen aamu Lapissa ja myös maan etelä- ja keskiosissa aurinko näyttäytyy monin paikoin, mutta luoteisvirtauksessa pilvisyys lisääntyy ja kuuroja tulee monin paikoin, sadekuuroja varsinkin maan länsiosissa ja idässä tuon rintaman yhteydessä. Rintama on vähitellen väistymässä itään, siis melko kolea päivä myös maan itäosissa. Nuo sateet väistyvät, mutta jo sunnuntaiksi saapuu lännestä seuraavat sateet. Tuo sadealue on yhtenäinen etelässä, mutta jo päivällä rakoilee lännessä. Ukkoskuuroja tulee kuitenkin vielä monin paikon. Pohjoisessa on aurinkoisempaa. Matalapaine sateineen siirtyy idemmäksi ja tuossa maanantain aikana muodostuu sitten sade- ja ukkoskuureja monin paikoin. Varsinkin Suomenlahdella voi olla voimakkaita ukkosia. Lappiin leviää vähän sateita, mutta sademäärät ovat siellä vähäisiä. Ja tuulivaroituksia on merialueelle.